Hyvä. No niin, hyvää aamupäivää kaikille. Mä olen tosiaan Anne-Maria Korhonen HAMP-edussa tutkijaopettajana ja ammatillisella opettajakorkeakoululla opettajakouluttajana myöskin. Ja teen paljon opetustyötä tässä pedagogisen tutkimuksen rinnalla ja sieltä se tutkimusaineisto tai aiheisto kumpuaakin. Kiitos, että pääsin tänne tilaisuuteen ja kuuntelin tosi mielenkiinnolla näitä kahta edellistä esitystä. Anne vei sinne historiaan, mistä mäkin olen itse innostunut aikana niin kuin opetuksesta ja sitten päätynyt opettajan koulutuksessakin tähän avoimeen jakamiseen ja avointen oppimisprosessien tekemiseen. Mulla kun on noita opettajaopiskelijoita joko perusopettajan koulutuksessa tai täydennyskoulutuksessa kotimaassa tai ulkomailla, niin tavallaan niin kuin se tämmöisiin avoimiin ympäristöjen hyödyntämiseen tehtävät oppimisprosessit on niin kuin tosi lähellä itseäni ja semmoista kiinnostusta. Tosiaan, niin kuin sanoitkin tuossa, niin Petteri Mukkonenkin hyvin johdatteli tavallaan tähän seuraavaan aiheeseen, että miten sitä osaamista tulisi sitten näkyväksi ja niitä omia tekemisiä tässä uran kehittymisen eri vaiheissa. Ja mua pyydettiin puhumaan e-portfolioista ja sitten siitä, että miten pedagogista osaamista voisi kuvailla ja tehdä näkyväksi näissä e-portfolioissa. Mun on nyt pakko laittaa kello tässä käyntiin, koska tässähän voisin puhua niin kuin monestakin asiasta tähän aihepiiriin liittyen, mutta mä yritän nyt pitäytyä niin kuin tässä. Ensin vähän niin kuin sitä osaamisen määrittelyä ajattelin tuossa tehdä ja sen jälkeen vähän niin kuin sitä osaamisen tunnistamiseen liittyvää asiaa, joka liittyy e-portfoliotyöskentelyyn, ja sitten näytän omaa portfoliotani ehkä esimerkkinä siitä, että mitä mä ajattelen, että minkälainen portfolio voisi tänä päivänä olla. Tässä tulikin jo hyvin esille se, että meillä on monenlaisia välineitä, mahdollisuuksia digitaalisuuden hyödyntämiseen, sen oppimateriaalin, osaamisen, opetuksen näkyväksi tekemisessä, ja siihen ei nyt varmaan tällä kertaa sen enempää mennä, mutta näistä pitäisi sitten näitä hyödyntäen koostaa sitten sellaisia järkeviä kokonaisuuksia, joissa se oma osaaminen tulee esille. Ja vaikka tässä nyt puhutaan pedagogisesta osaamisesta, niin tähän tietysti opetusalalla liittyy aina se substanssiala, tieteenala, jota täytyy tehdä näkyväksi sitten. Ja sitten jos mä ajattelen, että mullakin on opettajan koulutuksessa sekä toiselle asteelle siirtyviä ammatillisia opettajia että ammattikorkeakouluihin joskus yliopisto-opettajiakin, niin kuin se näkökulma, että miten sitten juuri hänen opettamansa alan osaaminen voisi tulla näkyväksi esimerkiksi e-portfolioiden kautta. Vielä alustuksena se, että miten mä itse olen kiinnostunut niin tästä e-portfolioasiasta, niin juontaa justiin siihen, että jos me ajatellaan, että opitaan muuallakin kuin koulussa. Siis me oppiminen sulautuu joka paikkaan ja jollain tavalla sitä hankittua osaamista pitäisi pystyä rekisteröimään, dokumentoimaan johonkin sekä niin kuin sitä omaa reflektiota, omaa osaamisen tarkastelua varten, mutta myöskin sitten uran näkökulmasta työnhaun vaiheissa ja vaikkapa jatko-opinnoissa, jossa sitä osaamista, aikaisemmin hankittua osaamista voisi tunnistaa ja tunnustaa osana opintoja. Että tässä on niin monenlaista näkökulmaa sitten ja semmoinen henkilökohtainen näkökulma siihen, että mihin sitä dokumentaatiota tehdään, joko ohjatusti oppimisprosesseissa tai sitten muualla hankittua osaamista. Että tämmöinen niin kuin henkilökohtaisen oppimisympäristön ajatus siitä, että miten sitä toteuttaisi, niin ehkä kiteytyy tässä e-portfoliotyöskentelyssä. Tästä voisi puhua siis oppimisprosesseihin näkökulmasta ja oppimisprosessien suunnitteluun liittyen tosi paljonkin tästä aiheesta, mutta nyt tosiaan yritän puhua vain tuosta pedagogisesta osaamisen kuvailemista ja reflektiosta. Tässä on näissä dioissa niin kuin erilaisia otoksia eri mun ja muiden tutkimuksista. Mä en mene näihin tutkimusaineistoihin enkä analyyseihin sen enempää, mutta olen ottanut jotain yhteenvetoja, että miten tämä aihe on ikään kuin jäsentynyt ja rakentunut omassa mielessäni. Ja jos me nyt puhutaan siitä pedagogisesta osaamisesta ensin tai mistä tahansa niin kuin osaamisesta, niin varmaan se ensimmäinen asia on niin kuin se, että
se osaaminen pitäisi jotenkin määritellä, että mitä osaamista nyt halutaan kuvata, että mitä se on se keskeinen ammattialan osaaminen, mitä osaamisia, osaamisalueita, taitoja siihen kokonaisuuteen liittyy. Tässä on nyt kuvattuna esimerkiksi meidän Open-merkit-hankkeessa laadittu tällainen kartta ammatillisen opettajan pedagogisen osaamisen osa-alueista. On opetuksen suunnitteluosaamista, hyvinvointi, kehittämisosaaminen, arviointiosaaminen, opetusosaaminen, ohjausosaaminen erikseen, verkostoyhteistyö, kansainvälisyys, monikulttuurisuus, eli isoja kokonaisuuksia, jossa sitten tuo digiosaaminenkin on tällaisena läpileikkaavana kaikkeen liittyvänä. Ja näiden alla on pieniä osakokonaisuuksia ja pienempiä taitoja ja sitten se, että mitä haluan itsestäni käytännössä kertoa, mitä käytännössä osaan näiden osaamisalueiden sisällä tehdä, niin on niinku se määrittely kysymys. Ja toisaalta sitten se, että kenelle näitä taitoja, niin osaamistani esittelen. Tämä keskustelu varmaan sitten ammattialakohtaisesti kannattaa käydä. No sitten mä oon tosiaan hyödyntänyt näitä e-portfolioita opettajan pedagogisissa opinnoissa niin, että mun opettajaopiskelijat teki kaikki tuotoksensa oppimistehtävät sellaisen niin kuin työportfolioon ja itsellä oli semmoinen avoin ympäristö, jossa mä jaan sitten materiaalini ja oppimisprosessin eri vaiheet ja ohjeet ja ohjauksen. Idea oli se, että he lähtisivät niinku rakentamaan tämmöistä kasaumaa siitä omasta osaamisesta erilaisiin dokumentteihin, artefakteihin, jota sitten niinku oppimistehtävien kauttakin jo ohjattiin. Opintojen jälkeen mä sitten lähdin katsoa, että no mitäs ne e-portfoliot pitää sitten sisällään ja arvioin sitä sen perusteella, että minkälaisia osa-alueita siellä on tehty pedagogiseen osaamiseen liittyen. No nehän noudatteli tietysti tätä meidän opintokokonaisuuden koulutuksen rakennetta hyvin pitkälle, mikä ei ole tietenkään huono asiakaan. Ja sitten sitä, että minkälaisia ne digitaaliset tuotokset on. Tämähän on vuosien varrella muuttunut tosi paljon, että 2000, oli mun vanhin aineisto 2013 ja siitä eteenpäin ihan 2023 asti, niin totta kai se on muuttunut tosi paljon se, että miten sitä digitaalisuutta osataan käyttää ja hyödyntää. Arvioitiin sitä, että minkälainen se digitaalinen osaaminen on ihan se e-portfolion teknisen käytön osalta, mutta liittyen myöskin siihen opetuksen toteutussuunnitelman laatimiseen, joka on ehkä aika keskeinen semmoinen pedagoginen osaaminen, kompetenssi, jota ehkä näissä e-portfolioissa kannattaisi näyttää ja siitä kertoa, että miten ikään kuin sitä opetusta suunnittelee, miten esimerkiksi digitaalisuus siihen liittyy ja kaikki muut pedagogiikan osa-alueet, kuten sosiaalisuus, vertaisoppimisen tavat, miten se kognitiivinen oppimis- tai aktiviteetti siellä näkyy ja niin edelleen. Hyödynnettiin erilaisia teoreettisia viitekehyksiä, joihin mä nyt en tarkemmin mene, mutta siihen arviointiin sitä e-portfoliota, kun tarkasteltiin. No, yksi alue on sitten tietysti tuommoiset opinnäytetyöt, tyyppiset ja TKI-projektit, jossa sitä pedagogista osaamista sitten yleensä hyvinkin näkyy sidottuna teoriaan, käytäntöön ja sitten siihen liittyvään reflektioon. Ja jotenkin niin kuin sen tutkimuksen tuloksen tässä nyt haluan sillä jakaa teille, että osa näistä portfolioista oli todellakin hyviä ja niissä oli erittäin kattavasti kuvattu sitä pedagogista osaamista, vaikkapa se iso tehtävä, oman opetuksen suunnittelu, oli niin kuin aika keskeisessä asemassa. Eli ne, jotka sitä oli tehnyt, niin olivat tehneet sen huolellisesti ja näitä pedagogisia osa-alueita hyödyntäen. Ja nämä huonommin menestyneet portfoliot, siis tästä näkökulmasta pelkästään portfoliot oli menestynyt huonommin, niin näitä varsinaisia näytteitä ei ollut. Ja sen takia tässä nyt onkin tämmöinen melko huoli tuli ja lähdettiin pohtimaan sitä
ohjausprosessia, että mikä opiskelija, opettaja-opiskelija motivoisi tekemään tämmöistä e-portfoliota tai hyödyntämään opinnoissaan ja myöhemmin sitten jatkuvan oppimisen näkökulmasta. Siihen olisi kiva mennä, mutta siihen en mene, että tarkempia menetelmiä tosiaan on tutkittu ja laadittu, kehitetty sitten sitä varten kyllä. Mutta sen verran niin kuin sanon nyt, että tärkeää on sitten, jos tämmöistä e-portfoliota lähtee hyödyntämään siinä opintojen aikana ja yrittää niin kuin saada sille oppijalle se ajatus siitä, että sitä käytetään ehkä opintojen yhtenä menetelmänä sitä omaa osaamista dokumentoimaan, niin myöskin sitten jatkuvan oppimisen tukemisena siinä, että sitä omaa henkilökohtaista kehittymistä näkyy siellä jatkuvasti ja ehkä tekee näkyväksi itsellekin, mitä osaa ja toisaalta sitten se, että miten sitä voi hyödyntää vaikka sitten työnhaussa uraa ajatellen. Ja me ollaan tehty ihan tämmöiset osaamistavoitteet ja arviointikriteerit e-portfolio-työskentelylle ja henkilökohtaiselle kehittymiselle pedagogisessa aihepiirissä. Ja tavallaan tämmöisen tunnustuksen saa, jos laatii tämmöisen henkilökohtaisen portfolion, joka sitten sisältää osaamisen näkyväksi tekemistä, pedagogisen osaamisen näkyväksi tekemistä digitaalisessa muodossa. Ja tätä me käytetään kyllä täydennyskoulutuksessa paljonkin esimerkiksi tällä hetkellä meidän erilaisissa opettajille suunnatuissa täydennyskoulutuksissa. Ja he tuottaa ja tekee näitä e-portfolioita sitten sen koulutuksen aikana aika itsenäisesti ja haluamallaan tavalla. Ja käytössä on hyvinkin laajasti erilaisia työvälineitä, kuten Google-sivustoja, bloggereita, Microsoft Sway, Mural esimerkiksi nyt, mitä on käytetty ja portfolioympäristöinä. Ollaan huomattu, että nämä opetuksen toteutussuunnitelmat siellä on aika kivasti nyt jo esillä heidän e-portfolioissaan, koska nämä täydennyskoulutukset nimenomaan kehittää juuri tätä sisällöllistä asiaa. Kuitenkin enemmän voisi olla opetusmateriaalia jaettu siellä esimerkiksi, että mitä on käytetty juurikin tässä toteutuksessa, opetusnäytteitä. Ei juuri kukaan laita, ei aikaisempina vuosina eikä nyt myöhemminkään esimerkiksi siis videotallenteita tai verkkoluentoja tai tämän tyyppistä dokumentaatiota, joka varsin hyvin kuvaisi sitä osaamista, mutta olisi myöskin todella tärkeää niin kuin sen oman työn reflektiivisen tarkastelun näkökulman kannalta. Ulkopuoliset arvioit osaamisesta, vaikkapa osaamismerkit tai muut vertaisarvioinnit, opiskelijoiden palautteet, niitä ei juurikaan näy. Jos näkyy niin osaamismerkkejä siellä, niin siinäkin on sellaisia teknisiä pulmia, että miten sitä sinne on liitetty. Ja sitten tuo reflektointi on semmoinen todellakin murheen kryyni, että miten sitä sitten edes opintojen osana sitten saadaan opiskelija tekemään ja tuottamaan. Ja näihin kaikkiin ollaan tietysti pyritty vastaamaan, että on otettu tehokkaampia ohjauksen menetelmiä käyttöön ja pyrittiin löytämään uusia tapoja, miten reflektointia esimerkiksi tehdään ja näin poispäin, mutta vielä ei ole siitä hyviä tai ei ole tuloksia oikeastaan, mutta se, että hankaluutta ja ohjausta tarvitaan. No siinä on niin kuin pedagogisesta osaamisesta toi tuommoinen ihan osaamistavoitetason asia, mutta me on myöskin sitten mietitty sitä HAMKissa ja meidän yhteistyö kumppani yliopistojen kanssa, että miten niin kuin muuta, miten esimerkiksi tutkijat tai tämmöistä tutkimustyötä tekevät henkilöt sitä osaamistaan voisi tuoda esille. Ja hyvin tuossa Petteri äsken mainitsi, että CV on aika usein tutkijalla se semmoinen lista artikkeleja. Mutta mitä hän oikeastaan käytännössä tekee, minkälaisiin projekteihin hän on osallistunut vai minkälainen hänen substanssialan erityisosaaminen esimerkiksi on, niin näkyy ehkä artikkeleista, mutta voisiko siellä olla tarkemmin semmoista käytännön kuvausta esimerkiksi just niin kuin organisaation näkökulmasta, että tiedetään, mitä henkilöt, työntekijät osaavat, tai sitten toisinpäin,
että työnhaussa sitten voi osoittaa sitä osaamistaan vähän laajemmin ja edistää sillä tavalla niin kuin sitä uraa. Mutta joka tapauksessa nämäkin on tosi yksityiskohtaiset nämä arviointikriteerit, mutta hyvin vahvasti niin kuin liittyy siihen, että osaa sitä näkymistä, osaamista tehdä näkyväksi hyödyntämällä vaikkapa tämmöistä portfoliota työvälineenä. Mä näytän kohta näiden yhdistelmiä siitä omasta portfoliostani. Ja mä mainitsin tuossa noita osaamismerkkejä siitäkään nyt sen enempää menemättä, mutta tietysti sitten voi ajatella, että kun on tällaisia e-portfolioita tehtynä tuonne ympäri verkkoa erilaisiin alustoihin, niin siellähän tietysti voi olla mitä vaan, mutta pitääkö meidän varmistaa sitä osaamista? Varmaan kyllä ja ei, mutta jos ajatellaan, että siihen haluaa jonkun tunnustuksen, että todellakin mä kerron täällä, että mä teen tällaisia opetuskokonaisuuksia, vaikka suunnittelen, niin joku muukin on arvioinut, että kappas vain, että on kaikki niin kuin pedagogiset osa-alueet siellä tunnusmerkit nähtävissä. Voisin tunnustaa sitä osaamista siellä e-portfoliossa ja voisiko se sitten tapahtua vaikka tämmöisen osaamismerkin kautta tai muulla todisteella. Tässä on myöskin tässä kuvassa hiukan että tosiaan tuo työportfolio on tarkoitus, että sitä työstetään ehkä enemmänkin opintojen aikana vähän ei niin kriittisellä silmällä, että mitä sinne tehdään, vaan tämmöistä reflektiota enemmän ja kokoelma erilaisia todisteita, jotka sitten jalostuu siihen näyteportfolio-tuotteeseen niin, että sitä voi niin kuin vaikka avoimesti esitellä muille, ja sitä on jollain tavalla joku ehkä vielä arvioinutkin. Hyvä. No varmaan ehkä tuttujakin teille, tai tuttua asia on se, että erilaisia ympäristöjä voidaan hyödyntää sitten tuommoisen e-portfolion rakentamiseen, joko noita avoimia, siinä on muutama mainittu vasemmalla puolella, ja sitten tietysti on tällaisia oppilaitosten omistamia ja muita suljettuja alustoja. On hyvä esimerkki räätälöidystä alustasta esimerkiksi. Erässä ammatillisessa opettajakorkeakoulussa se on liitetty niin kuin tähän pakkipeppi-järjestelmään, eli opettajaopiskelijat sinne tekevät ja työstävät kaikki oppimistehtävät, ja se kytkeytyy suoraan siihen opetussuunnitelmaan. Lisäksi on noita kaupallisia. Mahara on hyvin suosittu maailmalla räätälöitynä sitten oppilaitosten käyttöön, ja sellainenhan meillä Suomessakin on tai oli, Hankissakin oli käytössä. Itse koin sen hyvinkin niin kuin arvokkaana työvälineenä niin, että sen sai opintojen aikana käyttöön, ja se jatkui sitten ilmaisena se käyttö niin kauan, kun henkilö, ihminen halusi sitä käyttää. Mutta se ei valitettavasti tällä hetkellä ole meillä ratkaisujen valikoimassa. Tähän mä kuitenkin vielä, vaikka niin kuin hienoja voidaan tehdä ja rahallakin saa, niin haluaisin palata siihen henkilökohtaisen oppimisympäristön näkökulmaan, että ajatellaan kuitenkin niin, että se tehdään niin kuin henkilöä itseä varten, onhan sitten opiskelija tai työelämässä tai muuten, että hänellä pitää olla siihen jatkuva pääsy ja se on hänen tarpeitaan varten ja hän voi sitä jatkaa sitten niin kauan kuin jatkuvan oppimisen näkökulmasta se on hänelle tarpeellista. Mä näytän nyt mun e-portfoliota kohta ja siellä on erilaista luettavaa ja malleja, esimerkkejä siitä, että näistä e-portfoliotyövälineistä jätän ne teille luettavaksi. Laitan sen linkin tuossa päätteeksi tonne chattiin sitten vielä, mutta tämä ei nyt ole mikään malliportfolio ja tässä tietysti niin kuin se, että toivottavasti nyt muuten näkyy tämä web-sivu. Näkyy kyllä. Hyvä. Niin siitä, että tämä jatkuvasti kehittyy ja tätäkin tilaisuutta varten piti taas vähän viilata, että onko se ajan tasalla, mutta nyt ei me mennä näihin mun teksteihin tietenkään sen enempää, mutta sillä tavalla, että ammattikieli tietysti huomioidaan, onko se sitten millä kielellä yleensä työskentelee ja mitkä on olennaisia asioita, niin sinne laitetaan. Mä olen siis myöskin tutkija, paitsi opettajankouluttaja, niin mun substanssiosaaminen on nyt se pedagogiikka sitten tässä samalla, että opettaja sitten pohtii vielä, että
minkä oman substanssialan tänne liittää sen pedagogisen osaamisen lisäksi. Mutta jos vähän scrollaillaan, niin tännehän tietysti saa nykyvälineisiin, tämä on tehty tuommoisen Wix.comiin, niin saa kivasti hienosti liitettyä erilaisia asioita. Lyhyt kuvaus etusivulla, tuosta mennään vaikkapa tuommoisen lyhyen vähän markkinointiin näköiseen CV:hen, ja sitten tuolta sitten taas voidaan katsoa sitten tämmöinen tieteellisen tutkimuksellisen neuvotteluseuran pohjalle tehtyä CV:tä. Ja tänne on tehty näitä alasivuja. Ne julkaisut on tietenkin toki tärkeitä. Katsotaan, mikä tässä nyt on. Noin. Niin semmoinen lista. Sitten on erilaisia projekteja esimerkiksi, missä on työskennellyt, ja niistä jotain olennaista. Jos on tehty verkkosivuja tai muita sivuja, sivustoja, mitä voi tarkastella, onko jotain tuotoksia, vaikkapa artikkeleja, yleensä usein kirjoitellaan, ja mikä on vaikka oma rooli, tännehän voisi sitten upottaa vähän enemmänkin asiaa, mutta tässä nyt vaan ihan otsikkotasolla muutamia hankkeita ja projekteja on kuvannut. No sitten tämä tärkeä pedagoginen näkökulma ja se avoimuus siinä, että kokoan tänne aina silloin tällöin, kun muistan, niin tämmöisiä erilaisia toteutuksia, mitä olen tehnyt. Eli tässäkin on vaikka yksi tämmöinen itse opiskeltava kurssi, joka tehtiin. Sitten linkki sinne oppimisympäristöön. Siellä voi katsoa, minkälaisen prosessin sinne on rakennettu. On kuvattu vähän kohderyhmää, mitä teknisiä tai digitaalisia välineitä on käytetty, mikä on niin kuin se oppimisprosessi, mitä ne pedagogisia näkökulmia ehkä on käytetty, arviointi, osaamisen tunnustamisen menetelmät. Ja näitä täällä muutamina esimerkkeinä näytettäköön. Oppimateriaali esimerkiksi tuossa Thinglinkin takana tuommoinen, joka on englanniksi, tai siis oikeastaan siellä on tulkki, joka tulkkaa sen espanjaksi, ja sitten siellä on niitä espanjankielisiä ohjeita ja videotutoriaalia. Yleensä käytän tätä niin kuin, oppimisprosessissa oppimateriaalina, mutta toimii itsenäisestikin, kun ohjeistaa niin hyvin. Ja näin edelleen. Näistä voi ohjeistetusti klikata taas tietenkin eteenpäin ja tehdä erilaisia videoita tai infograafeja, että mikä siellä on vaikkapa nyt se ohjauksen prosessi, joka on juuri tähän tehty, että miten sitä on rakennettu, minkälaisia teoria viitekehyksiä on käytetty ja näin poispäin. Mä näytän vielä, vaikka mun aika varmaan tuossa alkaa olla täynnä, mutta se osaamismerkki asia, että tänne olen liittänyt sellaisia, että olen hakenut osaamisen tunnustamista osaamismerkkijärjestelmän kautta ja on sitten Hämeen ammattikorkeakoulu on myöntänyt mulle tämmöisen tutkijan ammattiin osaamiseen liittyvän osaamismerkin, kun äsken kuvailin, eli tähän tutkijan portfolioon liittyvän osaamisen tunnustamisen olen saanut ja liittänyt sen sitten tänne. Tuossa on tuo pedagoginen kehittyminen myöskin, mitä mä näytin, niin sama juttu siinä, että se on myönnetty, kun nämä arviointikriteerit on täytetty. Tavallaan tätä mun osaamista on näin validoitu sit ikään kuin tämmöiseen niin kuin, epämuodollisesta e-portfoliosta tulkittuna. Tuolla oli muuten tuommoinen course design, mä näytän sen osaamismerkin, joka oli e-portfolio-osa, jota on käytetty nyt oppimisprosessissa sitten. Kriteeristä pyydetään, että osaa ohjata opiskelijoita oman osaamisen näkyväksi tekemisessä ja digitaalisen portfolion rakentamisessa esimerkiksi. Niin tätä olen tehnyt ja osaamiseni osoittanut, mutta nyt kun mä mietin ja katson, niin tuo e-portfolio-osaaja ehkä on nyt harhaanjohtava osaamisen otsikko, että tähän voisi tietysti sitten vielä miettiä, että siihen liittyisi tämä opiskelijatyöskentely vahvasti. Hei, näissä osaamismerkeissä on muuten myöskin tuo todiste, millä sitä osaamista on osoitettu, ja taas kummaa se menee tänne mun e-portfolioon tuo linkki.
Mutta nyt mä lopetan, kun meni aikakin jo yli, ja kiitän mielenkiinnosta, ja asia olisi tosi paljon niin kuin siitä näkökulmasta, että mitä on se pedagoginen osaaminen ja miten semmoisia oppimisprosesseja voisi rakentaa, jossa tällaisia avoimia oppimisympäristöjä käytetään, ja miten niin kuin saadaan ne opiskelijat, tässä tapauksessa mulla on ne opettajat opiskelijana, niin kuin hyödyntämään tätä ajattelua niin, että heillä tulee niin kuin oma kokemus, pitkäaikainen kokemus siitä portfolion keräämisestä, ja näin ehkä sitten siirtyy sinne omiin opiskelijoihin ja ammattialoille. Kiitoksia.